Joo! Heti tähän videon alkuun, niin jos Mörkö Anttila joskus näkee tämän videon, niin haluan julkisesti kiittää Mörkö Anttilaa, että olet siirtänyt minun kevätvituutusta, olet tuonut minulle hyvän olon tunnetta peleissä. Ja Ruotsi-peli oli plussaa, se siirti kevätvituutusta, se riitti mulle. Mutta eilen Mörkö Anttila jatkoi tätä hyvän olon lappamista suomalaisiin ihmisiin. Ja kiitos Mörkö Anttilalle siitä. Ja nyt otetaan kaikki kolme eläköön huutoa Mörölle. Kaikki siellä videon toisellakin puolella. Toivottavasti olette mukana. Kolme eläköön huutoa Mörölle. Eläköön Mörkö! Eläköön Mörkö! Eläköön Mörkö! Ja Ai, kyllä se on. Kyllä on niinku olisi pitänyt jotain aineita, ei hyvää päivää. Toivon, että niinku Ruotsin jälkeen, niin mullehan oli ihan sama mitä tapahtuu, että kaikki muu on plussa ja eilen tuli lisää Nanna. Ja eiköhän se tänä iltana täydy, niin kyllä täytyy toivoa, että kyllä tuo joukkue niin se mestaruus kuuluisi tuolle joukkueelle. On se niin hieno joukkue, ei voi muuta sanoa, että saat mennä aika monta vuotta taaksepäin, että on tuommoinen joukkue. Ehkä sinne Torino olympialaiset, että on tämmöinen joukkue Suomella ollut. Enkä minä uskon vahvasti, että kyllä se saattaa tänään tempun tehdä. Bratislavassa siihen liittyen, niin minä näytän niitä tässä nyt teille. Kylläpä vittu hyvin näin. Bratislava 2011. Noi. Siellä Suomi teki temput edellisen kerran ja nämä on tosiaan sitä Teppo Winnipegiltä tilattuja paitoja. Toinen on se 95 ja toinen on tämä Bratislava ja toivottavasti tänä iltana tulee Bratislava 2019. 19 ja näin. Mutta on ollut hieno kevät. On ollut hieno kevät. Ei voi muuta sanoa. Aatot pesasin tuossa ja Oppeli pitää vielä pestä venettä pesasin vähän ja huomenna lähden vasta iltavuoroon Kallaan sitten kolme aikaa lähden yhdelle uudelle järvelle ja kahden kolme aikaa ja illaskalla ja katsotaan mitä. Ensimmäistä jaksosta tullaan sitten semmonen ainakin 15-20 minuuttia pitkä, kunhan minä tuossa väkeränsä ja näin. Mutta ei mulla tämän kummasempia. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmia. Eläköön!